Ilkivalta voi olla ajattelemattomuutta. Vaikka roskien heittämistä kadulle tai ojaan. Ilkivalta voi olla myös tyhmyyttä. Ihan simppelisti lasipullon rikkomista maahan tai kukkapenkkien polkemista. Ilkivalta voi olla tarkoituksellista, tahallista. Paikkojen sotkemista tai yhteisen omaisuuden rikkomista. Niin, ilkivaltaa on monta sorttia. Mut hei, entä jos mietitään toisin? Mitä ilkivallaton Kuopio merkitsee meille? No, Metsäsanikin merkitsee ehjiä leikkipuistoja, jossa lapset saa leikkiä rauhassa. Puhtaita katuja, puistoja ja rantoja, joilla voi kulkea paljain jaloin tai tassuin, vailla pelkoa lasin siruista. Ehjiä penkkejä, joilla levähtää ja nauttia hetki turmelemattomista istutuksista. Viihtyisiä kotikatuja, joiden seiniltä ei tarvitse lukea kirosanoja tai muita törkeyksiä. Taidetta monessa muodossa, niin kuin jos saa nauttia ilman ylimääräisiä lisäyksiä. Jos me kaikki teemme pieniä hyviä tekoja, takaamme miellyttävän ja turvallisen ympäristön jokaiselle. Aivan. Eikä sen tarvitse olla isokaan asia. Se voi olla roskan kerääminen, toisten ihmisten ja erilaisuuden huomioon ottaminen. Tai kaverin muistuttaminen, mitä tyhjälle lasipullolle tai vaikka tölkille kannattaa tehdä. Ilkivallattoman Kuopion saavuttaminen vaatii kaikkien kuopiolaisten panostamista oman kotikaupunkinsa eteen. Me kaikki ollaan osatta kaupunkia ja me yhdessä voidaan katsoa ympärillemme ja edistää sen kauneutta. Ylläpitää kaupungin kauneutta. Hyvä pointti. Niin, sillä onhan se turvallinen, viihtyisä ja suvaitsevainen ympäristö kaikille meille tärkeä. Ei ole toista Puijoa eikä Saaristokatua tai Väinölän nieme. Ne on kaikki niin kuin uniikkeja semmosena kuin ne on. Näistä meidän kaupunki koostuu. Taideteoksia ja lyhtypyllyitä myöten. Meidän iloksihan ne on rakennettu. Mutta eihän me täällä yksin kuitenkaan olla. On täällä muitakin kuin ihmiset. Nämä asiat vois muistaa aina. Niissä päivän askareissa, ulkona urheillessa ja myös yöelämän vilskeessä. Ihan 24/7. Ilkivallaton Kuopio. Meidän kotikola. Se luo hyvää mieltä. Tuottaa hyviä muistoja ja niiden parissa olisi mukava elää ja rakentaa parempaa maailmaa ja elämää ja tulevaisuutta. Voi että se oli hauska.